automaattinen yhden pään jauheen täyttökoneen ruuvisyöttö ja täyttö, korkea tarkkuus ja vakaa toiminta. Servokorkkikone, jossa on korkin syöttö, pullon kiinnitys, kuljetus ja korkki ovat täysin automatisoituja. Kone on vakaa ja helppo säätää. Induktiosulkukone, joka soveltuu muovipullojen ja lasipullojen, kuten torjunta-aineiden, lääkkeiden, elintarvikkeiden, kosmetiikan, öljyjen, sulkemiseen. Automaattinen pullojen etiketöintikoneen syöttölaitteen vetomekanismi, joka parantaa huomattavasti kitkavoimaa etikettiä vedettäessä ja parantaa etiketin tarkkuutta. Pullonkeräimeen mahtuu suuri määrä tölkkejä kerralla, mikä säästää työvoimakustannuksia ja parantaa tuotantolinjan automaatiota.